Mansikkamehua. Onko sä vampyyri? Olen. Tosin degeneroitunut. Pakastimesta. Verta. Sieltä se tuli. Keksi jo parempi läppä. Ei ihme, että kukaan ei halua olla kaveri tommosen Jonnen kanssa. Varovainen on mun kaveri. Siis kuka? Antero Varovainen, se on vampyyri. Siirrytäänpä sitten teidän tulevaan koululuokkaan, missä opintie syksyllä alkaa. Onko teillä tapahtunut kotona jotain erikoista? Amanda Mummun loitsu- ja reseptikirjan sivulta 22 löytyy onnenkiven valmistusohjeet. Kun sitä koskettaa, niin kaikki murheet ja huolet haihtuvat. Toimiiko se? Muista, että asiat voivat muuttua. Sä oot mulle supervampyyri.